Mut kysytään paljon sitä, että miten se jätehuolto täällä Suomessa oikein toimii, niin nyt sitten tänään meidän on tarkoitus selvittää, että millä tavalla se oikeastaan ihan todellisuudessa sitten toimiikin, niin sitä varten täytyy ottaa tästä tämmönen pussi. Ja me ei nyt paljasteta vielä sen sisältöä, se selviää ihan kohta, eli otetaan tästä otetaan avaimet ja sitten otetaan lakki, kun siellä on kuitenkin helmikuu ja siellä on aikaist, voisiko sanoa näin, että siellä on aika kylmä. Ja lähdetään liikkeelle. Ja no niin, se vähän noin, ja on muistettu avaimet, niin päästään sitten takaisin sisäänkin. Ja sitten sen jälkeen aloitetaan tää matka sillä tavalla, että tilataan se hissi, ja se on tän näköinen. Ja kun se sieltä sitten lopulta saapuu, niin sitten me mennään sinne sisään. Eli se tapahtuu nyt tällä tavalla. Hän on kuitenkin vähän sen semmoisesta niin kuin vaatimattomammasta päästä tää hissi, mutta on toiminut aivan helkkari hyvin. Et kertaakaan en ole jäänyt vielä hissiin jumiin, vaikka joskus on vähän läheltä saattanut liipata. Ja tällä hetkellä me mennään alaspäin ja me ollaan kakkoskerros ohittamassa ja näin me tullaan tähän ykköskerrokseen. Ja tää ykköskerros on se, että mistä päästään tähän niin sanottuun katutasoon. Ja katutasosta löytyykin sitten meidän varsinainen kohde. Eli me mennään tästä ulos. Mä laitan tän hatun nyt kuitenkin päähän tässä kohtaa, koska siellä on helmikuu ja siellä on aika kylmä. Siellä sanottiin tällä hetkelläkin täällä Helsingissä niin 8 astetta pakkasta ja tuntuu niin kuin 14 astetta, mutta ihan suoraan sanottuna niin mun mielestä se tuntuma on kyllä lähempänä 10. Kun tuossa aikaisemmin päivällä kävin hiukan ulkona jalottelemassa ja nyt me päästään tänne varsinaiseen kohteeseen ja se on tässä. Eli tässä on jätehuone, eli tuttavallisemmin garbage room. Ja garbage roomista löytyy erilainen valikoima sit erilaisiin tämmöisiä, voisiko sanoa pömpeleitä ja sä voit laittaa, siellä on sekajätettä, useampaakin eri vaihtoehtoa, sit jos yksi menee täyteen. Sulla on keräyspaperi, jos joku vielä tänä päivänä tilaa sanomalehteen. Itsehän mä tilaan viikonloppuisin aina sanomalehden. Se on kauhean kiva lukea sitä sit samalla kun hörppii sitä aamukahvia. Ja sit sulla on erikseen täällä tämmönen kuin muovipakkaukset. Niin sä voit sinne laittaa, jos sä oot ymmärtänyt siellä kotona erotella ne muovit ja tavalliset roskat, eli nämä sekajätteet, niin sä voit sinne laittaa ja sillä tavalla se maailma sitten pelastuu, ainakin niin ne sanovat. Ja sit sulla on tässä tää kartonkipakkaukset. Se on tietysti ihan itsestäänselvä, mitä se tarkoittaa, mutta sulla on vielä sen lisäksi toinen tämmönen vastaava. Ja sit sieltä löytyy lasia ja metallia ja viimeisenä tossa sit on toi biojäte. Mutta nyt katsotaan, että mitä meidän yllätyspussista löytyy. Eli mä lasketaan se nyt tähän keskelle tätä jätehuonetta, kun kerran saadaan täällä ihan rauhassa keskenämme olla. Niin nyt ruvetaan katsoa, mitä siellä on. Ja kyllä vaan, jos rapinat on sinne kuulunut, niin siellä on todellakin, siellä on nämä tölkit. Ja nehän sitten kuuluu tonne metallijätteeseen, eli tästä aukastaan tää metalli. Aukastaan se ihan auki ja todetaan, että mä en tiedä kuinka hyvin se nyt näkyy sinne kameraan, mutta täällä on oikeastaan aika vähän yhtään mitään. Nyt mä yritän sitten kaataa nää. Ja sinne saatiin kaadettua sit kaikki nämä tuotteet aivan moitteettomasti, mutta sitten täytyy muistaa sekin, että kun sä kaadat ne
tölkit sinne metallin keräykseen, niin sulla jää vielä tämmönen muovi tähän näin. Niin se menee sitten tänne muovipakkaukseen. Eli viimeistellään tää homma nyt sillä lailla, että laitetaan tänne. Ja kuten näkyy, niin täällä on erilaisia muovituotteita sitten olemassa. Otetaan vielä tosta noin hanskat ja sitten lähdetään liikkeelle. Elikkä nyt on sitten tarkoitus tosiaan mennä vielä toiseen kohteeseen, eli mennään katsomaan, löytyisikö täältä semmoista hedelmää tai jotakin muuta syötävää. Ja täältä Helsingistähän löytyy ihan valtava valikoima erilaisia liikkeitä ja myymälöitä, niin tällä kertaa meidän kohde, pidetään se nyt vielä yllätyksenä, se ei varmaan kellekään tule olemaan yllätys sitten kun sinne asti päädytään, mutta siellähän on todella hyvä valikoima erilaisia tuotteita, ja jos katsot tätä videoa jossain eurooppalaisessa lokaatiossa, niin voit sitten tehdä ihan semmoista vertailua, että onko siellä sellaisia tuotteita, onko ne niitä samoja, mihin sä olet jo tottunut. Ja mä hyvinkin pitkälti epäilen, että siellä on ihan samoja tuotteita jokaiselle. Eli no niin, sit katsotaan päästäisiin me tosta yli. Siellä on auto puolittain suojatiellä. Sehän on tietysti ihan selvää, että täällä on aika liukasta, että vaikka sä laitat jarrut pohjaan, niin kyllähän se auto siihen menee, liukuu siinä jonkin matkaa vielä suojatielle, mutta ei me välitetä siitä. Täällä on aika kiva auringonpaiste. Ja voisikin sanoa, että kyllähän toi aurinko saa ton lämpötilan tuntumaan vähän lämpimämmältä kuin mitä se sitten todellisuudessa on. Ja sitten kun se aurinko siitä lähtee laskemaan, niin sehän on ihan selvää, että sitten tää kylmyys tuntuu paljon kylmemmältä, mutta ei me nyt välitetä siitä. Ja Simmonen muuten mun takana tämmönen helsinkiläinen erikoisuus, eli paikallinen tommonen niin sanottu oranssi bussi, eli tuttavallisemmin linja-auto. Ja sillähän mäkin olen monta kertaa matkustanut. Siitä on semmonen erikoisuus, että sä voit sen kyyti hypätä, vaikka sulla ei olisi lippua. Eli siellä ei lippuja tarkasteta. Tämä nyt ihan vaan tiedoksi, jos olet semmonen ihminen, joka tulee tänne Helsinkiin käymään eikä ole välttämättä sit semmoista tarvetta ostaa sitä matkalippua, niin näissä busseissa pääset matkustamaan ihan ilman lippua, että semmonen on ihan vapaaehtoinen hankinta niin sanotusti. Niin kuin senhän jokainen tietää, että maksataan sitten kun jaksetaan. Ja näin me saavutaan, ja nyt pikkuhiljaa me aletaan lähestyä tätä kohdetta. Täällähän on, niin kuin varmaan kuvastakin näkyy, niin pikkuhiljaa käynnistymässä tämmönen viikonlopun vietto, ja se näkyy sillä lailla. Ihmiset on liikkeellä ja täällä on ihan semmonen perinteinen meininki. Nyt laitetaan hetkeksi. Näin me löydettiin täältä. Se mitä me tultiin hakemaan tänne tänään, niin sehän on tämmönen näin tässä. Eli tekis mieli sanoa, että hyvä suomalainen paprika, mutta tämähän ei ole suomalainen. Tää on espanjalainen mitä luultavammin. Ja sitten katsotaan, kyllä, arvattiin oikein. Eli se oli Espanjasta kotoisin oleva paprika ja aika semmonen niin kuin mukavan kokoinen. Tästähän me saadaan olennainen lisä meidän tohon illalliseen, eli niin kutsuttuun päivän tärkeimpään ateriaan. Ja tämähän tapahtuu sillä tavalla, että sun täytyy, kun sä tähän tuut, niin sä kosketat ruutua ja sit sä rupeat skannaamaan. Sä sanot tuolta, että hedelmät ja vihannekset, menet tonne vihannekseen, se on vaikea löytää, jos et sä tiedä, että se on tossa. Ja sit sä painat tosta noin ja sit tulee punnitus. Valitaan, että maksa, koska me halutaan hoitaa tää homma niin kuin se pitääkin. Otetaan tosta korttimaksu, eli
tämähän on helppoa, ja kun puhutaan tuosta niin sanotusta inflaatiosta, niin kyllä se on vähän iskenyt näihin paprikoihinkin, että ne maksaa nykyään jonkin verran enemmän kuin mitä ne maksoi vielä hetki sitten, mutta ja sieltä me saatiin kuitti ja sen kanssa me päästäänkin sitten täältä ulos ihan niin kuin pitääkin tosta. Ja siinä aukes. Ja näin me ollaan suoritettu ostos ja sitten me laitetaan se ostos tonne taskuun, koska me unohdettiin ottaa kauppakassi mukaan. Ja sehän on tietysti semmonen asia, että jos sä oot sen unohtanut, niin ei sun tarvii kääntyä kotiin. Sä voit aina ostaa tuolta Lidlistä ihan uuden muovipussin. Totta kai siihen tulee semmonen pieni lisähinta ja se saattaa harmittaa. Plus se ei ole sitten se ympäristölle kaikkein paras ratkaisu, mutta eihän se sitten kuitenkaan ihan lopullisesti sun päivää pilaa. Ainakaan mä toivon niin. Ja sit me mennään liukuportaat ylös, eli palataan samaan reittiin takaisin kuin missä me ollaan tultu. Niin tämähän on siitä kiva, että tää liukuporras sua nostattaa ihan ilman, että sun tarvii itse tehdä yhtään mitään. Että mä luulen, että ihmiset on vähän tottunutkin tämmöiseen nyt liian hyvään tässä viime aikoina. Niitä nostetaan ilman, että tarvii itse auttaa itteensä. Ja näin, nyt me poistutaan täältä. Eli tässä on tää Helsingin sähkötalo näin lyhykäisyydessään. Ja totta kai, jos vaan haluat, niin kyllähän mä voin tehdä vähän pidempiä kierroksia tuolla sähkötalossa. Mitä sähköähän sieltä ei löydy. Et siellä on sähköt ihan samalla tavalla kuin kaikkialla muuallakin, mutta jostakin syystä sitä sähkötaloksi kuitenkin on ryhdytty kutsumaan ja se nimi on siihen ihan pultattu siihen oven pieleen, että sen takia mäkin sanon sitä sähkötaloksi. Ja sehän on Alvar Aallon suunnittelema oman aikansa, voisi sanoa mestariteos. Nykyään se on pikkasen se ajanhammas sitäkin rakennusta syönyt ja siihen sitten mietittiin, että siihen olisi asennettu se uusi Helsingin terveysasema siihen taloon, mutta eihän se onnistunut, koska kun Alvar Aalto on sen tehnyt, niin sitä ei saa lähteä millään lailla muokkaamaan. Eli se on suojeltu rakennus ja niinpä se terveysasema sitten jouduttiin rakentamaan tuohon naapurikortteliin. Ja mä voin ihan pikkasen kääntää kameraa, jos näkyy hienosti se aurinko paistaa tonne, niin siinä on ja sieltä heijastuu aurinko. Se on lähestulkoon valmis, eli siihen tulee se Helsingin uusi terveysasema. Tällä kertaa meidän reissu alkaa päättyä pikkuhiljaa. Me ollaan kohta palaamassa tuohon portille ja mä kiitän oikein paljon seurasta ja toivotan, että nähdään taas ensi kerralla.